Fuck the police! Me lähdetään nyt Karibialle. Morjesta. Tosiaan. Me ollaan täällä hide and seekia, pelataan vähän poliisien kanssa tosiaan. Mutta... Niin, ne tuli kato kurkkiin. Me lähdettiin kato getawaylle. En oo ennen ajanut niin kovaa vauhtia, oikeesti pelotti vähän. Vedettiin VRC:tä tuohon hiekkatielle oikeesti. Taisi olla 30, vedettiin pötkössä. Sitten lähti vähän peräluisuun ja poliisi tuli vastaan, niin osuisikin siihen nokkaan kato. Tosiaan... Täällä on. Tää on aika hieno. Tiedätkö, 500 CR-hussilla aina vedän keulaa poliisin edessä. Miten niin näin? Tää on oikeesti vinku oikeesti. Vinku. Ei oo mikään sponsoroitu video. Mene pois oikeesti. Älä kovaa mua. Mene pois. No niin, mä vaikka kovaa. Joo. Täällä on. Tää on tosiaan... Tää on aika hieno. Tällä äsken VRC:tä mentiin. Tosiaan... Ei ollut kato pelkäämen paikalla kahvaa tuolla. Kato. Aa niin. Ryvästi pelottaa. Mentiin 30 linnaa. Joo. Ja sitten täällä on vähän tuningia. Ligieri lukee low and load. Se kuuntelit varmaan monta desibeliä. Meni ihan huuruun takaa. Perjantailta lähti sillä tavalla käyntiin, että täällä oltiin tosiaan poliisiketavoilla ja mitkä on teidän fiilikset? Kuumottaako? Ei kyllä kuumota yhtään. Mikä on kuumotusleveli? 0-10 kyllä. Mulla oikeesti on aika kova, semmonen 9-11. Mitä se Elias? En mä tiedä, se on sellainen mediumi, kai sä tiedät. No mitä se on muuten päivä mennyt? Ei tässä mitään ajeltu vähän. Kyllä muuten maistuu. Kavereitten kanssa Mitäs sanot siihen, että Yamahan paska? No ei se ole kuitenkaan Onko DC? joo, hakekaa pois. Helvetin hyvä. Ei mitään vikaa. Kannattaa ostaa mun mopokin. Se on DC. Ei vittu, se on paska. Ostakaa mun DT. 2006 vuosimalli. Ei mitään vikaa. Ihan vittu hyvä. Kiitos haastattelusta. No ei mitään. Joo. Iloa ihan mun puolella kyllä. Kyllä te tiedätte. Tää on orkkiskissa. En kiireksiä. Ai vittu! Selvästi tää Yamaha on oikeesti aika paska oikeesti. Ei. Ja niin se meni siihen. Me lähdetään nyt Karibialle. No niin, tässä on esittelyssä tämmönen 3-litrainen M3 Pemari. Voin sanoa, ettei kylillä yksikään auto mennyt ohitte, kun täällä lähtee, niin polkaisee lapun lattiaan, niin turpa vaan vinkasee ja kaikki jää taakse. Kattokaas nyt, odota täältä näitä Pemarin logot zoomaukseen. Noni, on. Jussi, Pemarin logot zoomaukseen. Älä noin läheltä, se näkyy siitä niin. Ei saatana, tähän kauempaa sieltä näyttää se ton Pemari. Joo, mä voin editoida sit tähän Pemari. Joo, hyvä. No niin, sit jatketaan tästä kierrosta. Täällä on tällaiset sähköiset lasit. Mitä vittu, älä kuvaa sinne! Kato nyt kaukee, ihan sähköisesti. Uusinta vuosimallia. Joo, mitä tästä nyt kertoo? Low and loud, vittu mä oon hyvä englanti. Editoi pois. Teillä on vähän näistä vanteista. Tää pitää olla tällä, kun tää on niin nopee, että pitää varoittaa kanssaliikkujia. Kilpi pitää sitten sen sodolle. Ainut PPS. On. Älä kun on nyt läheltä ihan oikeesti. Mut sillä on Skodassa samanlaista. Ne on oikeesti mun lemppärit. Tosissaan, niin katsotaanko sisätiloja vähän. Puppipenkki. Hei, tällä näin, niin vittu. Mitä vittu? Kaikki löytyy, tossa on tällä näin, niin pioneeria ja ainakin 500 tuumanen suppari löytyy takakontista ja... Mennäänkö kuuhun asti? Kyllä näillä kuuhun mennään ja takaisinkin. Katsotaanpa pellin alle sitten. Katsotaan konehuone. Missä helvetissä se väkänen? En mä tiedä vittu. Tutkitaan nyt tilanne. Kato. Missä vitussa se on? No niin, keskeytä se! No niin, siellä on se 3-litrainen mylly. Kyllä muuten naukasee. Holsetti esi. Tässähän tää holsetti on. Ja... Mitä siitä nyt sanois? Kyllä se kaunis vaan on. On se nätti. Älä nyt koske siihen. Se menee rikki. Älä koske, se menee rikki. Aita äkkiä viiloon, ettei tuu kateellisiksi. On tää vaikeeta tää elämä. No, nyt passille. Ja BMW. Niin kuin kaikki näkee varmaan. Mä oon tämmönen GTI-malli tyttö ollut monessa lehdessä. Nyt tuli kyllä ikärajoitettu video tästä. Vittu lähtee mainokset, voi vittu, sensuroi se pois. Puhalla sinne, se lähtee. Niin. Joo, ei me oikeesti sitä yritetty edes saada auki. Vähän juksattiin. Ainakin 300 hevosvoimaa lisää, kun tämmönen löytyy takaluukusta. Ainakin 30.
sitten neliveto, kun nää vetää ja etupyörät. Takaveto, talvella voi kato. Just vedettiin tuosta VRC:tä, niin kato, mä olin vähän ohjurina vaan siinä, kun etuveto kato, meni silleen, kato, lintasi tälleen, vittu käänsi, niin oi, ai, ai, kun meni, kato. Menikö joululiina? Ei mennyt joululiina, kun meni penkkaliina, kato, meni penkkaliinaan siellä. Meni tälleen, tälleen mentiin siitä, tultiin mutkasta, kato, joo. Sitten, oi, tuli, kato, neulan silmä mutka, joo. Oltiin Monte Carlossa tuossa ajan formula. Tää on aika hieno, tää, tässä on Italian väri tosiaan. Kyllä mä tiedän, kun sieltä ollaan jostain sieltä päin kotoisin kuitenkin. Tosiaan, se siellä sanotaan vaan pizzaa ja syödään ja tonnikalaa. Joo. Se on muutenkin täällä. Se oli muutenkin täällä. Tiedätkö? Sinne joo. Menee ystävä rakas. Niko oliko kuuma tosta? Ei. Ei. Mitäs tuossa kävi justiin sitä ennen? Ei vittu. Tiedätkö, melkein löysi meidät.